Joo, siinä on sorosia. Vieläkin niitä on niitä sorosia. Ei. Onks nää näitä pullosorosia, jotka ei muuta sitten etelä. Pitää joku päivä tuoda niille leipää tai jättää. Tai pullaa tai jättää. Joo, jatketaan matkaa. Sellainen luontovideo tällä kertaa. Kun tehtiin siivistä luontovideo, niin nyt tehtiin sorosista. Sorosa saatana. Niin, siellä on, tuolla on sorosia. Täällä lammella. Ja näin poispäin. Missäsköhän kaikki lokit on? Kesällä ainakin tää niinku vilisee lokkeja ja kuuluu se vai miten ne lokit? Niin. Sinä oli sorosia, saatana. Jatketaan harjoituksia. No, vittuu.